Koko ajan lähelle, ei se voi kauan ajoin. Finaaliottelu. Paini. Kadettie SM 2017. Mene. Jonni vastaa Jumi Aho. Harja 63 kilo. Uudallehan siellä edellä menee. Mene vielä vaijemmin. Sidotaan sinne niin. Pari vaan. Leppasi. Jatka. Enää ei voi olla vastuuteen ranteissa hirveästi tarttua. Jos ei ranteisiin, toiselle puolelle. Lähteä liikeen. Revi enemmän. Siinä vaan. Koko ajan sisä lähelle vaan Jimi. Vasen alle. Ajata päätä, koko ajan pystyt painimaan siellä. Alle vai Jonni, alakauttaa. Jonni, Matalalla ja Loistalla töitä paljon. Löitä paljon ja revit paljon. Revi. Tekee todella hyvää. 15 sekkaa Jonni. Tarkkana. Urantiko ennen Sarkkinen sai tämän ottelun 6-8. Kova hönkä päälle vaan Jonni. Vai Jonni, töitä vaan. Hei Jonni! Aikaa sitten Suomen mestaruus kyseessä. Aina laittaa alle! Jimi Ahola johtaa tiukasti. Sinne vaan! Paini tiukkaa! Jalat toimii! Revi! Torjutaan enemmän, Revi, koko ajan! Torjutaan Revi vaan! Jonni Jaloista liikettä ei jäädä paikalleen niihin tilanteisiin. Ei jäädä paikalleen. Mene vaan eteenpäin, pikkusen joutuu painaa päällä. Kattokaa miten hyökätään selälle. Varoitusta siniselle! Mitä vielä tekee? Paini!
kattoo ratkesi. Suomen mestari Jimi Ahola, kansan toveri. 63 kiloa sarjassa.